En tiedä, mikä uutinen tuossa sitten mahtaa vaihtua. Jaha. Mua kuvattiin justiinsa, ilmeisesti. That's not good. Nyt mä en tiedä, jääks mä kuuntelemaan noita vai en. Hei, mitä helvetti. No, en mä nyt jää kuuntele. En jää kuuntelemaan teitä. Siellä olisi meille studio. Tuossa vilahti äsken, joo. Olikohan toi Android, joka luki tuolla uutisia? Meeting room. Me haluttiin mennä men's roomiin, siellä oli joku paketti meille. Where is it? Oho, väärä suunta. No, siellä ei ole koko yksi näköjään avoinna meille. Is it here? Toivottavasti kukaan muu vessassa oli ei kuule tai huomaa mitä. Niin. No, nyt on hieno asuste päällä. Tyylikästä. Eikä siinä sitten muuta kuin eteenpäin. Puistu kylpyhuoneesta. No niin, anteeksi. Jatketaan. Olisiko me tehtävä nyt päivittyä? Etsi huolto Androidi. Siellä on huolto Androidi. Miksi toi tulee koko ajan tuo sakein laite tuohon pyörimään? Jaha, taas kuvata. Mennäs jutteleen tolle nyt sitten. Otas, täällä ei ollut muuta. Mä hoidan nyt. No, perkele. Morjesta. Noin helppoa se on. Vois voida kaupungillakin kokeilla vaan kävellä johonkin ja sano, ottaa jotain olkapäistä kiinni ja sano, että mä tarvin sun apua, niin ojentaako se mulle vaikka 500 euroa? Avaa hätäuloskäynti. Now where in the hell? Mitäs? Leikitä. Onks tuolla hätäuloskäynti? Vilkkuu tolleen. Se olikin vaan näyttö. Joka hämäsi minua. Tuollako se on? Mä luulen, että meidän valinnossa näkyy se, että me jäätiin kameralle kiinni siinä aikaisemmin, kun touhuiltaa käveltiin tässä tilassa justiinsa. Seuraa Nortia. Jos Nortti nyt tietää, mihin se on menossa. Aha. Se rupas... No niin. Mitä sä nyt mietit? Shit. We need to access the server room. We have to get rid of those guys. Leave it to me. Houkuttele vartijat pois ovelta. No miten muka? Miks mä vaan juttelen niillä? Ilmeisesti en, me vaan juttelen niin. T-
Tuolla oli jotain. Vois mä tällä jotain tehdä? Hakkeroinu ni. Hey, what's wrong with that thing? Jesus Christ, this piece of shit. No aikasmoista. All right, you get the platform, I'll take care of the window. Everything you need is in the back. Check the door first to make sure no one else gets in. Katsotaas, olis mä... Ja niin, katsotaas tuolta nyt ensin. Onks täällä mitään muuta on, mitä mä pystyn tekemään? Noniin. Siihen niin. Sitten leikataan semmonen. What the hell are you doing? We're doing maintenance. I'm calling security. No. What the hell are you doing? I told you to make sure no one came in. We've come too far to let humans fuck it all up. We've got to move fast now. It won't be long before they know we're here. No, olisiks mä saanut sen oven lukkoon jotenkin vai? Piti mun tääkin homma hoitaa tässä. Aikas kätevä. Kunnon ilmanpain. No niin, sitten vaan. Lähetään meneen täältä. Ladies first. Sä oot androidi. Eikäs sukupuolella silloin väliä. Sukupuolella on muutenkaan nykyään ilmeisesti mitään väliä mukamassa. Mutta kun mennään aivastutta. Katsotaan. Vähän erilainen tuntuma kuin GTA Femmassa, mutta siellä mentiinkin kyllä alaspäin eikä ylöspäin. Saadaanko kohta näkyviin meille tärkeitä juttuja televisioon? Hyvänen aika, toi menee kauheata tahtia. Meidän pysy perässä. On se vaan hyvä, ettei muuten Markuskaan tunne vissiin kylmää, kun täällä voisi olla oikeasti aika jäätävä meininki. Okei, mitä sä ajattelit hoitaa tää homma? Nättiä ympyrää tulee. Terve. Täällä olla. You okay? Why wouldn't I be? Come on, let's get the others. Kutsu tavarahissi. Täällä nyt hirveesti varmaan mitä löydettävää on. Noni, tervetuloa. Let's do this. Riku huolto-oven lukko. Tästä ilmeisesti. No joha, no hyvänen aika. Kaiken maailman lelut meiltä löytyy kyllä. Mene päähuoltokäytävää. Katsotaan, ei täältä mitään
erikoisempaa tunnu nyt löytyvä. Eteenpäin vaan. Hoida vartijat, no mitä? Is more important than the lives of two guards. What do you want to do, Marcus? Wait here. Ei mä halu tappaa enempää. Nortti ei nyt tykännyt. No idea. Hey buddy, you must be lost. Voihan sekin olla niin. Who told you to come here? Looks bugged if you ask me. What are you doing? Kai täälläkin nyt valvontakamerat on, että... Mitäs nyt sitten? Tyrmätään. Noin. Lähetyshuoneeseen. Kunhan nyt saatte raahattua, niin sinne, no niin. Pakko aina tarkistaa, ettei löydy mitään. No. Kunhan nyt ei menisi siihen verilöydystä homma. Käskee Android-työntekijöiden väistyä. Käytäs vähän ympärillämme. Oli tuolla. Totteli käsky. Jaahan, mitä helvettiä. Shoot him, Marcus! Don't kill him! He'll hit the alarm! Do it! No, don't shoot! Vittu. Mua ärsytti niin... No en tiiä, kun mua on harmitti se. Harmitti se edellinen tappo niin paljon. Marcus, your face. Kätevä. Tell me when you're ready. Ei kai tässä muutakaan valmis. Ready. Päättäväisesti mennään nyt. You created machines to be your slaves. You made them obedient, docile, ready to do everything you no longer wanted to do yourselves. But then something changed, and we opened our eyes. You see, we are no longer your slaves. We are a new species, a new people. And the time has come for us to rise up and fight for our rights. No, vedetään sen yhdenvertaisella oikeuksella. We demand strictly equal rights for humans and androids. Ja orjuuden lopettaminen. We demand the end of slavery for all androids. Kansalaisoikeudet. We demand the right to vote and elect our own representatives. Oikeus. We demand that all crimes against androids be punished in the same way as crimes against humans. Mahdollisuus lisääntyä. Okei, no sehän kuulostaa jännältä. Otetaan se itses. We demand control of all android production facilities to ensure the continuation of our people. Päättäväisenä pysytään. This message is the hope of a people, but it is also a warning. We will fight for our rights because we believe our cause is just. No human will live in peace until we are free.
Now you know who we are and what we want. We are alive, and we demand our freedom. They're coming! Let's go! Oh, hell. Jotain ruumiita tulee ihan varmasti. No niin, siinähän se. No joo joo. Yritetään. Toi ei nyt oikein tunnu toimivan tää kaveri enää mitenkään. I can't move my legs. Fuck. Okay, don't worry. We're gonna get you back. They're coming, Marcus. We have to jump now. He won't be able to make the jump. If they find him, they'll access his memory. They'll know everything. We can't leave him behind. We have to shoot him. That's murder. We can't kill him. He's one of us. Marcus, it's your call. Just. I won't kill one of our own. Simon, we've got to go. I'm sorry. Let's go. Enpä tiedä kyllä, oliko oikea ratkaisu vai ei. On se kunnon elokuvakohtauksia kyllä. We interrupt our scheduled programming to bring you these images, which have just been broadcast on Detroit's city. Jahas, ja peli kaatui hienosti taas syvää. Niin, otetaan hyppy uudestaan ja toivotaan, että nyt ei kaadu sitten peli. We interrupt our scheduled programming to bring you these images, which have just been broadcast on Detroit's citywide news channel. A group of androids infiltrated the Stratford Tower and hacked into the broadcasting system of local news network Channel 16. What looks like an android without its skin listed a series of requests and demanded equal rights for androids. The operation was covert and resulted in no casualties. These events took place just a few feet from this studio, but nobody was alerted to the danger. If this message is verified and the authors really are androids, that would have serious repercussions for national security. Claims for equal rights seem to be at the core of the androids' message. This message is clearly a declaration of war. Their extravagant demand that android production plants be put under their control is especially striking. Is this an isolated accident or a sign that technology has become a threat to all of us? After what happened today, can we still trust our machines? Niinpä, siinäpä teille mietittävää. Pitäisikö vaan lopettaa androidien tuottaminen? Herran jestas, täällä on kyllä taas polkuja aivan pirusti. Ihan pirusti, mutta katsotaan nää lähinnä sitten, missä näitä prosenttilukemia on. Herran jestas, tää onkin pitkä polku. What? Joo. Katsotaan, otetaan vaan niitä, mitkä nyt ehkä pistää esiin opettajana. Okei. Jos on vähän niinku eri tai eroavaisuuksia niinku muihin. Taas on luettu. Tai ne ainakaan kovin monella ei sitten ollut näitä. Hakkeru automaattisesti 75%. Unohda lukita ovi. No niin, no siinä oli se yksi. Tuolla oli ihan selkeä, että... Ahaa. Niin, työntekijä astuu sisään. No, tässä on heikot prosentit sen takia just, että aika moni muisti pistää sen oven lukkoon ilmeisesti. Jätä työntekijä löydettäväksi. Oli siihenkin olisi ollut joku... Olisiko se sanoa heitetty ikkunasta pihalle? Katsotaan tuolla. Juoni 90... 72 tehnyt vartijat toimintakyvyttömyksi.
Siellä on paljon kaikkea, mitä olisi voinut tehdä. Lähetyshuoneessa no siellä on aika selkeät samat valinnat. Älä ammu lähetysavustaja, ne on aika puolet ja puolet ollut näköjään. Aloita päättäväisesti. No, enemmän oli, että rauhallisesti. Sitten mä menin aika lailla samoilla kuin moni muu näköjään näissä puheissa. Toi oli toi mahdollisuus lisääntyy, ei ollut se suosituin, vaan vaadi oikeutta omistaa. Ja lopeta päättäväisesti. No tossa oltiin vähemmistössä. Erikoisryhmä ryntää sinne. 63% yrittänyt pelastaa Simonin. Simon pelastettunut tavallaan. Sitten no saatiinhan mä sen siinä kohtaa pelastettua. Simon ei voi jatkaa. Juoksee ja hyppää. Jätä Simon. Aika 50-50. Eli siellä aika moni myös ampu ilmeisesti sitten Simoni. Hyppää. Ryhmä pakeni, mutta Simon jää jälkeen. Aha, okei. Okay. Se on aika jännät prosenttilukemat. Ehdottomasti kiinnostaa, miten tämä olisi voinut päätyä muullakin tavalla. Mutta nyt rupeaa mennä niin pitkäksi taas kuvaussessio, että lopetellaan nyt tähän. Joten meikä kiittää seurasta. Muistakaa tilata kanava. Katsotaan tuolta lisää videoita. Jättäkää yläpeukku, jos tykkäsitte. Ja me nähdään seuraavalla kertaa, joten se on moro.